Arvoisat kuuntelijamme, tervetuloa Kestävä myynti -podcastiin. Tässä sarjassa käsitellään yritysten vastuullisuusmatkaa, miten myynti ja johtaminen toimivat kestävyyden palveluksessa. Tämän ohjelman mahdollistaa Dustin. Dustin on yksi Euroopan johtava IT-tuotteiden ja palveluiden jälleenmyyjä. Suomen suurimpana Lenovo-tuotteiden ja palveluiden jälleenmyyjänä Dustin takaa asiakkaille kestävät ja vastuulliset ratkaisut. Tässä jaksossa vieraana on Halle Peltonen, Martelan markkinointijohtaja. Sä toimit sekä myynnin että markkinoinnin rajapinnassa vastuullisuuden lipunkantajana. Miksi? Miksi ei? Sanotaan näin. Hyvä tiivis vastaus. Todella hyvä tiivis vastaus. Mites pari semmoista tosi nopeaa tähän alkuun. Ennen kuin mennään niihin nopeisiin, niin varmaan kohteliasta esitellä tässä juontajakollegani, sidekickkini Mika Derubanovic. Miksipä ei? Miksipä ei. Tervetuloa molemmat studioon. Halle, kutsutaan sua Halleksi näin tuttavallisesti, niin tämä kuulostaa rennolta tämä keskustelu, mitä se onkin. Miten sun mielestä yrityksen kestävyyttä voidaan edistää nimenomaan myynnin ja johtamisen kautta? No niin kuin lyhyesti. Miten se on mahdollista? No sen on oltava mahdollista. Se on se ainut keino mennä eteenpäin ja löytää se kilpailuetu myös vastuullisesta tekemisestä, yhdistää nämä kaksi molemmat, kannattava kasvava business ja vastuullinen business. Ja sieltä kilpailuetu. Kuulostaa hyvältä. No entäs minkä takia yritysjohtajien ja myyjien tulisi keskittyä myyntiin ja johtamiseen kestävyyden edistämiseksi? Mitäs hyötyä siitä on? No se on vähän sama juttu, että siihen on niin kuin vaan keskityttävä. Ei ole bisnestä, jos ei se ole kestävää. Se on sen niin kuin yleinen viesti, että kyllä se on oltava kaikkien meidän agendalla, jotka johdetaan organisaatioita ja tiimejä. Ja vielä yksi nopea. Mitkä on teidän yrityksen Martelan tämän hetken suurimmat haasteet ja mahdollisuudet kestävyyden edistämisessä? No aika tiukka. Mahdollisuuksia on paljon ja kiertotalous on se semmoinen punainen lanka, joka niin kuin nivoo ne kaikki mahdollisuudet itseensä. Se on sitä kestävyyttä, se on sitä jatkuvaa luuppimaista tekemistä, että siinä on ne mahdollisuudet. Haasteet on varmaan samat kuin kaikilla muilla yrityksillä, että miten sä teet kannattavaa bisnestä, miten sä ymmärrät tulevaisuuden tarpeita ja saat sen vastuullisen bisneksen tukemaan sitä. Teillä on tämmöinen Happy Mondays-ajattelutapa, että kaikilla olisi niin kuin mukavaa tulla töihin maanantaisin. Onko sun tänään kiva tulla tänne? Tänään ei ole muuten maanantai. Ei ole maanantai, niin. On perjantaitkin. Onko se niin, että onko sitten 4 päivänä viikossa ketuttaa? Ei ketuta. Joo, sitä on joku kysynytkin, että miksi vaan maanantai pitäisi olla kivaa, että eikö se voisi olla aina. No se meidän mielestä aika hyvin kiteyttää sen, että töihin tulemisen pitäisi olla niin kuin hyvä juttu. Töissä pitäisi viihtyä, siellä pitäisi tuntea, että mä oon siellä parhaimmillaan ja se on meille aika iso missio. Me halutaan edistää sitä hyvää työtä. Sinänsä Petter Studalenilla, joka on näiden Clarion hotellien ja Tjädeborgin omistaja, tämä norjalainen, niin hänellähän on myös sellainen, että I love Mondays ajattelutapa, että tekee somea hyvää kamaa siitä, että se aina menee jonkun hotellin eteen huutaa, että I love Mondays. Mutta olette hyvin oppannut sen siitä. Vai miten päin tai miten päin se on mennyt. Niin, kuka keksi mitäkin. Otettiin nopea tuohon alkuun muutama, niin nyt ehkä vähän pidemmin sun taustasta. Mikä sut on tuonut kestävyyden, vastuullisuuden pariin ja kerroit, että miksi, niin miksi ei oli vastaus. Nyt saat hieman laveammin avata tätä sun taustaa ja ajattelua. Joo. No siis mä oon semmoinen sanotaan markkinoinnin, brändin johtamisen, viestinnän ja myös asiakaskokemuksen moniottelija mä sanoisin. Mä oon tehnyt hyvin paljon eri rooleja näissä eri tehtävissä ja on ollut tosi onnekas. On päässyt tekemään johtavien brändien kanssa ja oppinut siitä tosi paljon ja on siitä tosi kiitollinen ja en voi sanoa, että vastuullisuus olisi ollut kaikissa rooleissa mitenkään niin kuin päällimmäisenä. Mä oon kuullut paljon puheenvuoroja ihmisistä, jotka nykyään johtaa vastuullisuuteen perustuvaa bisnestä, jotka on sanonut, että hei 10 vuotta sitten ajatellut ollenkaan, että he puhuis tässä vastuullisuudesta. Osaan samaistua tuohon. Niin, aivan. Ei se ole ollut, siis ainahan se on ollut tekemisessä, se on sanotettu eri tavalla ja näin, mutta
niin kuin sanotaan viimeisen 10, jopa 5 vuoden aikana, niin se on noussut isoksi. Ja se on meillä tosi tärkeä vastuullisuus niin kuin isosti ajateltuna, kaikki vastuullisuuden osa-alueet. Ja sitä kautta se on tullut mun rooliin myös tosi isosti, että ei ole päivääkään, ettei se olisi mun agendalla. Seuraava on semmoinen vähän niin kuin viitekehyskysymys kirjassamme Kestävä myynti ja johtaminen. Me ollaan määritelty vastuullisuuskehitys ikään kuin 5 kehitysvaiheen kautta. Velini Ruba, kuin tykin suusta hän kertoo, mitkä ne 5 vaihetta ovat. Mä tykkään niputtaa ne 1-3 yleensä yhteen. Se on hyvä. Mutta siinä on siis ihan, ensin on niinku standardien noudattaminen, sitten se siirtyy tuotantoon ja ehkä sinne myös tuotannon suunnitteluun, tuotteisiin. Sitten se menee strategian vaiheessa 3. No vaihe 4 on sitten se, että se on ikään kuin siirtyy jo henkilökuntaan ja pyritään jalkauttaa sinne. Ja vaihe 5 on se, mistä menee kirja Kestävä myynti ja johtaminen sitten puhuu, että se siirtyy sinne myyntiin ja asiakasrajapintaan ja muihin sidosryhmiin. Missä te näette Martelan tai missä sinä näet Martelan näissä 1-5? Joo, hyvä kysymys. No me ei olla menty ihan ehkä systemaattisesti noiden steppien kautta, mutta mä sanoisin, että me ollaan siinä 5 alussa. Ja se on rohkea väite. On se. Joo. Ja se itse asiassa suhan on haastateltu tähän meidän kirjaan ja täällä on pitkä kappale Martelasta myös tässä meidän englanninkielisessä Sustainable Sales and Leadership-kirjassa. Englanniksi on myös tämä sun ansiokas haastattelu. Kun mä luin sen, niin mun ensiajatus on se, että te olette voimakkaammin vaiheessa 4, jossa te olette siellä vaiheessa, että henkilökunta sitoutetaan. Ja sitten teillä on sellaisia nuolimaisia irtiottoja sinne asiakkaisiin päin. Mutta miten sä itse näet, ootteko te oikeasti niin, että kaikki työntekijät pystyy varsinkin myynnissä ja johtamisessa soveltamaan tätä ja sidosryhmiin päin, että se on jo siinä arjessa niin voimakkaasti? Joo, no hyvä kysymys. Mä sanoisin, että ei kaikki. Että kyllä me ollaan siis varmasti 4-5 siellä mennään, mutta ja usein kun päädytään vastuullisuudesta keskustelemaan vaikka asiakkaiden kanssa ja tulee kiperiä kysymyksiä, kiperiä tarpeita, niin kyllähän siellä on sitten joukko asiantuntijoita mukana keskustelemassa. Et en mä sano, että jokainen myyjä tai jokainen meistä, joka asiakasrajapinnassa tekee, niin pystyy niin kuin täysin nopeasti hahmottamaan asiakkaan tarpeet ja tekemään siihen vastuullisen työympäristökehittämisen suunnitelman. Et ei se niin mene, että kyllä me sitten tiiminä tehdään niitä asioita. Että kyllä meillä on paljon opittavaa, kyllä meillä on paljon kehitettävää meidän kumppanien kanssa ja monien muiden ja asiakkaiden kanssa. Silloinhan voisi ehkä just tulkita niin kuin sanoit, Halle, että olette siinä 4 loppuvaiheessa, eli henkilöstö on aika vahvasti jo sitoutunut ja perillä ja tuo merkitystä heidän työhönsä. Ja sitten se asiakkaiden kanssa tehtävä työ, niin siinä te olette jo matkalla, mutta ette ehkä maalissa. Joo, kyllä. Mä veikkaan, että maalissa ei olla ikinä. Niin, näet sä, mikä voisi olla vaihe 6, että voit sä vähän auttaa meitä, jos meidän pitäisi nyt kirjoittaa kirja, missä meidän pitäisi niinku tuoda vaihe 6, mitä meillä ei siis vielä ole, niin mikä sitten on seuraava, kun me ei olla kerran maalis koskaan? Hyvä kysymys. Mä näen, tiedätkö vähän sen niinku luuppina, että siinä ei ole semmoista maalia, että se menee luuppina. Tämä on semmoinen maailma, että tämä ei ole niinku ikinä valmis. Mulla on siihen oma vastaus. No. Se on se kuuluisa, jos mitään muuta ei keksi, niin sanon, että se on holistinen kestävyys. Joo, aivan. Mutta luuppihan tarkoittaa sitä käytännössä, että nyt kun vuodenvaihteessa 23-24 vaihteessa, niin ikään kuin nämä regulaatiovaatimuksethan kovenee ja tulee vähän päivitettynä, niin voisi ajatella, että me siirrytään itse asiassa siihen vaiheeseen 1, vähän niin kuin sertifikaatteihin, että se perinteinen ESG-pisteytys, se menee uusiksi ja niin edelleen, että jo ne yritykset, jotka ikään kuin on jo 1 kierroksen tehnyt, ne joutuu pikkusen palaamaan sinne lähtöruutuun ja tarkastelee uudestaan sitä omaa tuotantoketjuaan, arvodrivereitaan ja sieltä lähtee uudestaan rakentamaan, ehkä jopa päivittämään strategiansa. Joo, ihan ehdottomasti. Noin mä näen, että tämä ei ole mikään projekti, vaan tämä on se luuppi, tämä on se prosessi, että koko ajan sä palaat niihin kaikkiin vaiheisiin.
Mutta tietysti siellä voisi olla step 6, mutta mä en nyt osaa sanoa, mikä se olisi. Mutta mä vahvasti uskon siihen loop-ajatukseen. Loop kuulostaa tosi hyvältä. Vieraamme on tässä jaksossa siis Halle Peltonen, Martelan markkinointijohtaja. Kun mietitään esimerkiksi terminologiaa, paljon puhutaan vastuullisuudesta ja kestävyydestä. Me olemme kirjassamme ratkaisseet sen niin, että vastuullisuus muuttuu kestävyydeksi sitten, kun se on taloudellisesti tervettä ja se on myös asiakkaille relevanttia myös pitkällä tähtäimellä. Ja tähän liittyy seuraava kysymys, että miten sinä ja te tulkitsette asiakastarpeiden, asiakasodotusten kehitystä tämän kestävyyden suhteen nyt ja lähitulevaisuudessa? No siihen on monia tapoja ja mun mielestä se on ihan ehkä oikeastaan tärkein asia ymmärtää vastuullisuustyössä, että sun pitää ymmärtää ja sun pitää yrittää ennakoida niitä tarpeita, että mitkä ne tarpeet on nyt ja mitkä ne on jonkun ajan päästä, jos sä haluat tehdä kannattavaa kasvavaa bisnestä, että mehän ei olla olemassa sen takia, että me tuetaan vastuullisuutta, vaan me tehdään liiketoimintaa ja ne kaksi pitää niin kuin toimia yhteen. Mutta miten me niin kuin asiakasymmärrystä kasvatetaan ja niin siihen on tosiaan monia tasoja. Meillä on monella eri tasolla asiakaskokemuskyselyitä. Me tietysti koko ajan, meillä on pitkiä projekteja asiakkaiden kanssa, niin me siinä opitaan koko ajan ja dokumentoidaan opit hyvin tarkkaan ja tehdään ihan tämmöistä yhteiskehittämistä meidän asiakkaiden kanssa. Moni meidän avainpalveluista on kehitetty yhdessä asiakkaiden kanssa. Sitten on tietysti verkostoituminen, kumppaneiden kanssa toimiminen ja niin edelleen. Että kyllä hyvin monella eri tasolla niin pyritään ymmärtämään asiakastarpeet nyt, mutta myös ennakoimaan niitä. Edellisessä jaksossamme vieraana oli Rambollin vastuullisuusjohtaja Riina Känkänen, joka sanoi, että he ovat Rambollilla sen määritelleet niin, että he pystyvät muuttumaan vain asiakkaidensa kanssa ja asiakkaiden kautta. Joo, ajatteletko samalla tavalla? No ehdottomasti asiakkaiden takia me näitä tehdään, jos me ei niitä tarpeita ymmärretä ja heidän kanssa yhdessä muututa, niin ei toimi. Puhutaan koko arvoketjusta joka suuntaan. Toisaalta jos ajattelee tehdä sitten tätä palvelua, mikä on Workplace as a Service, eli VAS -llä työympäristöpalveluna, niin eikö siinä myös te opetatte myös asiakasta? No joo, kyllä se menee molemmin puolin, mutta nimenomaan se palvelu on kehitetty asiakkaiden kanssa yhdessä. Et se on ehkä niin kuin syy sen toimivuuteen ja etenkin nyt tällä hetkellä, että minkä takia sille on tarvetta ja mikä omalta osaltaan ohjaa niitä asiakkaita kohti vastuullisempaa tekemistä. Jos olisit myyjä ja sä möisit nyt meille tämän VAS-palvelun, niin mikä siinä on se kaikista terävin myyntiargumentti, mikä tekee siitä kilpailutekijän ja erottautuvan tekijän teille? Joo, hyvä kysymys. Kyllä se on tällä hetkellä se on ehdottomasti se joustavuus. Mehän ollaan me tehdään siis työympäristöjä ja työ on kokenut ihan järisyttävän muutoksen viime vuosina, niin kuin me kaikki tiedetään. Ja kukaan ei pysty ennustamaan, että mihin se menee. Ei kukaan tässä maailmassa. Niin se, että sulla on joustava palvelu, jota sä voit päivittää hyvinkin niin kuin tiheeseen tahtiin, niin se tuo mukanaan niitä muita etuja, jotka on sitten niin kuin ihan taloudellisia, kustannuksellisia ja vastuuden osalta erittäin toimivia ratkaisuja. Että kyllä mä näkisin, että se joustavuus on se ykkönen. Ja ne muut isot edut tulee sen myötä. Ja se luo sen kestävyys, kun ajatellaan, että se on sitten kestävää, koska me pystytään me palautetaan, mitä me ei tarvita, tai me saadaan lisää tarvittaessa. Just näin. Ja myös, meittekö te sitten työntekijöiden kotiin myös, sit, kun osa työstä on muuttunut etätyöksi? Joo. Silloin kun pandemia alkoi, niin silloin me laajennettiin sitä kotitoimistoihin. Ja me tehdään se kylläkin niin kuin yritysten kanssa, että yritykset hankkii henkilöstölleen kotitoimistoja, eli ergonomisia työpisteitä. Ja se sopii ihan loistavasti siihen, että se on osa sitä joustavuutta myöskin. Ja tämä koko malli pohjautuu kiertotalouteen, niin sitä kautta se omalla tavallaan ihan tämmöisenä ratkaisuna ohjaa myös asiakkaiden tekemistä eteenpäin. Kun kävin teidän toimistolla, niin mulle esiteltiin esimerkiksi tuolia, joka
periaatteessa on melkein samanlainen, joka löytyisi ihan kiinalaistuotantona, mutta sitten teidän tuotantona se on 100% kierrätettävä ja se ei päädy mihinkään roskalavalle lopuksi. Ja. Niin mikä sen osuus on tässä teidän kokonaisuudessa, että nämä tuotteet on laadukkaita ja 100% kierrätettäviä? Joo, no se on tosi tärkeä. Se on tosi tärkeä tekijä meille, että me tosiaan kaikki tekeminen pohjautuu siihen, että me ei haluta täyttää maapalloa kalusteilla, jotka seisoo käyttämättöminä, vaan me otetaan ne takaisin ja pistetään ne kuntoon ja seuraavaan käyttöön. Et kyllä se on merkittävä osuus. Ihan tarkkaa dataa mulle ei ole tällä hetkellä, kuinka paljon se on tällä hetkellä kuinka paljon meidän kalusteista päätyy kiertoon, koska sitä on hyvin vaikea mitata, mutta iso osa ja se on ehdottomasti niin kuin tätä hetkeä ja tulevaisuutta. Mä oon kuullut nyt tämmöisiä huhuja, että jotkut kun ostaa esimerkiksi jotain, niin siinä tarjouspyynnössä jo määritellään, että esimerkiksi 30% pitää olla kierrätettäviä, että ne on ollut jo muualla. Joo, kyllä. Onko tämä, näettekö te tätä näissä tarjouspyynnöissä? Joo, se näkyy tosi kasvavissa määrin, että sitä tulee vastaan. Ei haluta kaikkea uutta, eikä haluta pistää niinku kaikkea kerralla uusiksi. Halutaan hyödyntää niitä olemassa olevia, ehkä niitä vähän sitten uudelleen verhoillaan tai kunnostetaan tai siirretään muihin toimipisteisiin tai näin, että se on jo siellä. Mutta se on mahtavaa, miten nopeasti tämä käyttäytyminen muuttuu. Se on niinku mahdoton ajatus. Mä menen 5 tai 10, saati 20 vuotta. Tilataanpas vähän käytettyjä toimistokalusteja. Kun se kaikista tärkein juttu oli se, että pitää olla splitter nyt kaikki. Joo, kyllä. Kyllä. Ja mä luulen, että tämä muutosnopeus saattaa yllättää tavaratoimittajia. Mä en puhu nyt enää Martelasta, vaan ylipäätään. Kyllä. Joo. Ehdottomasti. Tosi hyvä ja konkreettinen esimerkki. Tästä voidaan hypähdellä kauniisti valaistua aasinsiltaa pitkin seuraavaan teemaan. Eli siitä, että miten käytännön toimenpiteessä, miten myynti voi edistää kestävyyttä. Ehkä jos löytyy, niin tuleeko mieleen konkreettisia esimerkkejä tai tarinoita siitä, miten nimenomaan myynti edistänyt sitä kestävyyttä jollain positiivisella tavalla? No joo, paljonkin. Sitähän tapahtuu joka päivä, mutta kyllä mun ehkä nyt top of mind -esimerkit liittyy nimenomaan tähän palvelumalliin, koska se on niin iso osa sitä tekemistä, että se ohjaa siihen vastuulliseen tekemiseen. Ja nyt sitten pandemian seurauksena, miten iso muutos tässä on ollut, niin moni asiakas on konkreettisesti nähnyt ne hyödyt. Ihan taloudelliset hyödyt, mutta sitten hyödyt vastuullisessa tekemisessä, että kukaan ei tiedä, kuinka paljon ihmiset tulee olemaan toimistoissa työviikostaan. Se tulee muuttua. Me ollaan vielä vähän sitä honeymoon aikaa, että me ei ihan nähdä niitä kaikkia ehkä negatiivisia vaikutuksia siitä, että me istutaan sohvan nurkassa tai huonosti tai epäergonomisissa kalusteissa, että kyllä se tulee muuttua vielä. Me ollaan siirtymäajassa, mutta nyt jo nähdään paljon niitä etuja asiakkaiden suunnassa. Meidän formaatissa tämä kestävä myynti, kun se viedään sinne vaiheeseen 5, niin se vähän tarkoittaisi sitä, että teidän asiakas esimerkiksi kommunikoisi, kun ne rekrytoi ihmisiä tai ne myy omia palvelujaan, niin ne kertoisi, että me työskennellään Martelan toimittamissa tiloissa tai suunnittelemisissa tiloissa, työympäristöissä, kiitos. Ja että se olisi yksi myyntiargumentti sille teidän asiakkaalle. Et nythän me ollaan keskitytty aika paljon siihen, että mitä Martelan ja sen teidän asiakkaan välinen. Mutta mulle olisi tärkeää, että sä pystyisit mulle kertomaan keisin. Ja silloin mä hyväksyisin, että sä sanot, että sä oot täydellisesti mennyt sinne vaiheeseen 5, jolloin teidän asiakas julkisesti, tiedätkö, kertoo, että me saadaan parempaa henkilökuntaa tai sitä henkilökuntaa, me houkutellaan henkilökuntaa sen takia, että me ollaan tämmöinen firma tai että meidän oma myynti paranee,
koska me pystytään kommunikoimaan tämä asia meidän asiakkaille. Joo, eli loppuasiakkaille. Joo, toi on hyvä. Me ei olla ehkä ihan siellä. Pitäisi olla tämmöinen stämppi, että on niin kuin Martela approved workplace. Toi on hyvä, mutta eikö niin, että tommonenhan kannattaisi tehdä? Se kannattaisi. Mä voin kertoa salaisuutena, että sitä on vähän mietitty. ei ihan noilla sanoilla, mutta se on tärkeä tekijä. Ja mehän tiedetään, että niin kuin vastuullinen business on yksi suurimmista rekrytointivalteista tällä hetkellä. Et ei pelkästään tiettyihin positioihin, vaan melkein kaikkiin voi sanoa. Että kyllä siellä aika tarkasti tsekataan, että mitkä on ne arvot, mitä on se tekeminen, kenen kanssa tämä firma leikkii, eli kenen kumppaneiden kanssa tekee töitä ja muuta. Että kyllä se on siellä ilmankin sitä stämppiä, mutta oot oikeassa. Meidän pitäisi varmaan niin kuin tuoda se arvo vielä konkreettisemmaksi, selkeämmäksi sinne työpaikoille. Niin, ehkä oli se sitten maanantai tai mikä tahansa muu viikonpäivä, niin kun työntekijä saapuu toimistolle, jossa häntä muistutetaan siitä, että olemme tämmöisessä kestävässä työympäristössä, niin sillä voisi olla merkitystä. Just näin. Otetaan välimuistutus. Tämän ohjelman mahdollistaa Dustin. Dustin on yksi Euroopan johtava IT-tuotteiden ja palveluiden jälleenmyyjä. Suomen suurimpana Lenovo-tuotteiden ja palveluiden jälleenmyyjänä Dustin takaa asiakkaille kestävät ja vastuulliset ratkaisut. Mennään johtamisen rooliin kestävyydessä. Yleiskysymys. Miten johtamisella voi parantaa sitä yrityksen vastuullisuutta ja kestävyyttä? No, pakko vastata, että oikeastaan kaikin keinoin. Kyllä se sieltä lähtee, että ihan top niin kuin management ymmärtää sen tärkeyden ja johtaa sitä. Ihan niin kuin, että se on strategiassa mukana, se on ihmisten ja tiimien tavoitteissa omalla esimerkillään johtaa, osallistuu ihan siihen niin kuin kehittämistyöhön ja konkretisoi sen, viestii siitä paljon. Et kyllä mä sanoisin, että kaikilla tavoin voi niin kuin tukea sitä vastuullisuustyötä. Mainitsit tavoitteet yhtenä keinona. Onko teillä esimerkiksi puhtaasti kestävyyteen liittyviä tavoitteita yksilöillä, tiimeillä, koko firmalla? Meillä on koko firmalla ja on funktioilla ja on tiimeillä, mutta mä sanoisin, että sillä puolella meillä on vielä paljon tekemistä, että maailma ei ole niin kuin valmis millään tavalla, että joka ikisellä tiimillä, joka ikisellä työntekijällä olisi ymmärrys, että miten se vastuullisuus pitäisi näkyä mun työssä ja miten mä niin kuin performoin niitä tavoitteita vastaan. Et siinä on kyllä tekemistä tosi paljon vielä. Tuleeko jotain mieleen semmoisia hyvin konkreettisia esimerkkejä johtamisen hyvistä käytännöistä, jotka palvelee nimenomaan kestävyyden parantumista? No kyllä mä sanoisin, mä en tiedä onko nämä kauhean konkreettisia, mutta kyllä mä sanoisin, että on selkeästi määritelty ne tavoitteet ja määritelty se matka ja tehty niitä valintoja, että mihin me halutaan fokusoida. Mä olin just äsken kuuntelemassa hyvää keskustelua vastuullisuudesta ja sen johtamisesta ja kyllä sielläkin korostettiin sitä, että kaikki ei voi saada niin kuin valmiiksi kerralla. Että se elefantti niin kuin syödään pala kerrallaan ja on aika tarkkaa ymmärtää, että mitkä on niitä vaikuttavimpia asioita ja fokusoida niihin ja tehdä niissä tosi hyvin. Ja sitten taas siirtyy eteenpäin. Että jos sä yrität tehdä niin kuin pintaraapasta kaikkea, niin ei se nyt ihan hirveän niin kuin vaikuttavaa tekemistä ole. Tuli taas esille tämä termi vaikuttavuus. On hienoa, että se alkaa enemmän ja enemmän esiintyä jopa sanan vastuullisuuden sijaan. Kyllä. Ja nimenomaan mun mielestä vastuullisuudesta on niin älyttömän laaja aihe, vaikuttaa kaikkeen. Sitä kautta se on yksi tärkeimmistä asioista, että sä määrittelet ne vaikuttavimmat alueet, joissa sä haluat tehdä paremmin ja sitä kautta eteen. Et muuten siinä voi kyllä loppua puhtia aika nopeasti. Hyvä. Te olette liiketoiminnassa, josta ostamisella on valtava vaikutus sekä kestävyyteen että myös liiketoiminnan kannattavuuteen, eikö niin? Ja meidän seuraavan jaksomme vieras Ville Voipio onkin hienosti sanonut kommenttina kirjastamme, että aika moni yritys vielä ikään kuin kuvittelee, että ostamisella tämä kaikki ratkeaa. Ja hän sanoo, että kyllä myynnillä ja johtamisella saattaa olla vielä suurempikin vaikutus. Niin miten sä ajattelet, että kuinka niin kuin teidän toimialalla
jossa tietysti kestävien tuotteiden ja niissä käytettävien raaka-aineiden niin kuin ostaminen on isossa roolissa, mutta mikä sitten sen myynnin ja johtamisen vaikutus voisi olla niin, että se olisi ehkä vielä suurempi, tai voiko olla? No ehdottomasti joo. Mä en ole ihan sama, onko mä Villen kanssa samaa mieltä siitä ostamisesta, että kyllä se niin kuin sieltä johtamisesta ja myyntityöstä ja sitten sen niin kuin laajemman skoopin, eli asiakkaiden kautta vaikuttamisen kautta tulee, mutta molemmat on todella tärkeitä. Niinhän nimenomaan sanoi, että suuremmin johtamisesta ja myymisestä kuin ostamisesta. Okei, sori. Nyt mä lainasin väärin. Eli sit ollaan samalla linjalla. Eli kyllä mä sen asian myöskin näen. Molemmat on tärkeitä, mutta tosiaan se suurempi vaikuttavuus tulee sieltä johtamisen ja myynnin puolelta. Mutta sama hengenvetohan pitää todeta, että moni on vielä siinä tässä ostamisen vaiheessa ja silloin me ollaan siellä vaiheessa 2 ja siitä tullaan just siihen, että ei tätä voi, että sä voi hypätä suoraan sinne vaiheeseen 5, vaan että sit varmaan pitää asteittain mennä nämä vaiheet läpi. Se vaan, että vaatimukset tulee ehkä nopeammin kuin yritysjohtajat ja yritykset uskookaan. Mulla on hyvä esimerkki tämmöinen keittiökalusten valmistaja. Niin siellä mä puhuin tästä asiasta vähän varovaisin termein, niin yksi sanoi, että hei mitä, että meidän pitää olla tammikuun 1.24, niin sellaiset keittiökalusteet, että koiratkin voi vaikka nuolla niitä, niin niistä ei irtoa tietynlaiset maalit ja tällaiset. Että meillä on me joudutaan koko se tuotanto miettimään aivan uusiksi. Ja mitkä maalit saa olla ja näin. Tai joku ISS-palvelut on siirtynyt käyttämään kokonaan toimistojen pesussa, niin ei käytä kemikaaleja ollenkaan, vaan ne on kehittänyt veden, jolla on puhdistavampi vaikutus. Ja nyt älkää siis kysykö. Olin just kysymässä. Miten se tuotetaan se vesi. Eli siis moni joutuu kuitenkin palaamaan taaksepäin, voidakseen hypätä eteenpäin. Mm. Me olemme kuulkaas melkein puoli tuntia keskustelleet. Onko Sidekick Ruba sulla vielä joku syvällinen kysymys meidän mainioille vieraallemme Halle? No lähinnä se, kun me ollaan tuotettu semmoista ajatusta, että kun on tämä ESG, Economical, Social ja Governance, ja siellä governancein sisällä on vähän taloudellisiakin näkökulmia, niin sähän sanoit tuossa alussa, että pitää kasvaa kannattavasti, kestävästi. Niin näet sä, että siellä voisi olla semmoinen pikku E vielä, kun sen ESG kuvastamassa sitä economically. Tuleeko se riittävästi esiin? No joo, siis ehdottomasti siellä pitää olla se pikku E tai iso E, mutta ei se varmaan, mä voin sanoa, että varmaan kukaan, joka niin kuin bisnestä tekee ja vastuullisuudesta ymmärtää, niin sanoo, että siinä on vielä matkaa, siinä on vielä tekemistä, että miten päästään siihen niin kuin kasvavaan, kannattavaan bisnekseen, joka on vastuullista ja osoitetaan se arvo asiakkaille, että on siinä tekemistä, mutta ihan ehdottomasti ei muuten, ei ole, niin kuin mä taisin alussa sanoa, että ei ole vastuullisuustoimintaa, jos ei ole kannattavaa liiketoimintaa, että kyllä se pitää olla, se on se niin kuin ihan must. Hyvä. Ehkä sitten vielä viimeinen kysymys. Mitä sinä tai te aiotte tehdä toisin jatkossa? Vai onko kaikki jo niin kunnossa, että ei tarvitse muuttaa mitään? Ei. Mikään ei ole valmista. Mä oon sitä koulukuntaa, että mikään ei ole valmista, vaan kaikki vaan niin kuin kasvaa ja kehittyy. Kyllä me ollaan nyt viime aikoina tosi paljon saatu etua siitä, että me ollaan aktiivisesti verkostoiduttu, oltu tämmöisissä pioneerihankkeissa ja tekemisessä mukana ja siellä on meidän ihan toimialalta meidän kilpailijoitakin mukana ja se on kyllä ihan äärettömän arvokasta, että mä voin kyllä kannustaa kaikkia siihen niin kuin yhteistyöhön ja osaamisen hankkimiseen organisaation ulkoa. Tämä on niin iso maailma, tämä vastuullisuustekeminen, että sillä alueella niin se on niin kuin ehdottoman tärkeää, tosi antoisaa. Tähän on hyvä lopettaa. Suurkiitos Halle Peltonen, Martelan markkinointijohtaja ja suurkiitos myös Ruba. Kiitos. Kiitos, oli kiva. Loppuun vielä muistutus. Tämän ohjelman mahdollistaa Dustin. Dustin on yksi Euroopan johtava IT-tuotteiden ja palveluiden jälleenmyyjä. Suomen suurimpana Lenovo-tuotteiden ja palveluiden jälleenmyyjänä Dustin takaa asiakkaille kestävät ja vastuulliset ratkaisut.
Ja seuraavassa jaksossamme vieraanamme on muuten Ville Voipio. Hän on Vaisala Oyj:n hallituksen puheenjohtaja ja myös Turun kauppakorkeakoulun työelämäprofessori keskittyen nimenomaan globaaliin kestävään bisnekseen.